Tämänkin luennon asetelma on ollut vähän nurinperinen sen suhteen, mitä te kaikki yleensä ihan aidosti teette. Harvemmin rupeaa miettimään sitä koiran ruokintaa, jos nyt lähdetään liikkeelle siitä, että koiraa siirretään kuivamunalta vaikka puhtaalle raalle tai 50-50, ei se mitään tätä itse asiaa muuta. Mutta ei teistä kukaan koskaan mieti sitä, että okei, jotain lihaa mä laitan nyt, mulla on sitten joku määrätty grammamäärä lihaa, mikä täytyy kokeilla sitä ajan myötä, että onko se oikea määrä. Siis se, mistä lähdetään liikkeelle, niin sehän on laskennallinen määrä. Ja taas kerran tyypilliseen tapani, niin hyppy hiukan sivuuteille. Edelleenkin se lihan määrä voidaan miettiä sen mukaan, että paljonko on prosentteja koiran elopainosta. Esimerkiksi 2,5% 30 kilosta tai 10 kiloa tai mitä se koira painaakaan. Se on semmoinen hyvin kaavamainen tapa lähteä liikkeelle. Jos ei ole ennen syöttänyt raan kanssa, eli ei ole niin kuin minkäännäköistä hajuakaan siitä, että paljonko siihen pitäisi sitä lihaa laittaa kippoon, niin se oikea määrä on määrällisesti noin 2-3 kertaa enemmän, mitä kuivamuona on. Edellyttää, että niissä on sama rasvaprosentti. Eli jos on syötetty 17 tai 18% olevaa rasvalla olevaa kuivamuonaa, niin sitten laitetaan semmoinen 2 kertaa enemmän 17-18% rasvalla olevaa lihaa. Ei se sen kummallisempaa ole. Mutta se on sellainen, että jos 300 grammaa antaa kuivamuonaa, niin silloin lihan määrä on vähintään 600 grammaa. Se saattaa olla 900. Mutta nämä on sellaisia hatusta heitettyjä. Hetken kuluttua tiedetään, mihin päin se koiran paino lähtee menemään. Ja sitten ruvetaan muuttaa sitä ruokaa. Ei, älkää punnitko niitä koiria joka aamu. Enintään kerran viikossa. Luottakaa silmiin. Vaka on hirvittävän huono mittari siinä, että onko koira painava. Tämä pätee ihan teidän muuten omassakin painossanne. Mutta jos te haluatte vaita, niin aina samaan aikaan vuorokaudesta ja samana päivänä, esimerkiksi joka kerta lauantai-aamulla tai lauantai-illalla, mielellään ennen kuin se koira on syönyt. Koska jos te, totta ihmeessä, jos te punnitsette koira syömisen jälkeen, niin te punnitsette mukaan siihen lihamäärän. Toki omalla tavallaan se lihamäärä vaeltaa siellä koiran sisällä, mutta onhan sitten hukattu ainakin vettä. Mutta joka tapauksessa, ette te lähde liikkeelle sen mukaan, että mietitte paljonko sinne laitetaan ylipäätään lihaa ja sitten sen jälkeen te laskette paljonko annetaan kalsiumjauhetta ja minkä näköinen D-vitamiini tai sinkki nappi sinne kuppiin heitetään. Te lähdette liikkeelle just tasan tarkkaan toisinpäin. Te rupette miettimään, että mitä lihaa te annatte. Sen jälkeen te rupette arpoamaan joko tuttavien kokemuksien mukaan tai naamakirjan neuvoilla tai milloin milläkin, että onko se nyt sitten proikkuu vai nautaa vai mahdollisesti hevosta, lammasta, poroa, peuraa. Itse asiassa se valinta on hyvin pitkälle sama kuin kuivamuonissa, eli ei sitä niin kuin sillä tapaa ajatuksella mietitä. Tämäkin oli taas paljon tiukemman tökerösti sanottu kuin mitä mä aidosti tarkoitan. Kun edelleenkään aidosti sillä ei ole suurtakaan merkitystä, että mitä lihaa te annatte, niin kauan kun me puhutaan taas kerran peruskoirasta, tai ainakin perusterveestä koirasta. Edelleenkin, jos on suolisto-ongelmia, IBD, närästys ja niin poispäin, niin silloin joudutaan miettimään sitä, että mikä eläimen lihaa voidaan antaa. Mutta ei tässä systeemissä lähtee niinku raaka-aineista liikkeelle alaspäin. Ei siinä ole mitään väärää. Itse asiassa saattaa olla monta kertaa näppärämpi tapa kuin meikäläisen tai mun kollegoiden tapaa ruokintaluennon lähtee puhumaan, että liha kuin liha, mutta sitten lisätte sinne maksaa ja niin poispäin. Ehkä tämä pitäisikin kääntää toistepäin tosiaan, että lähdetään siitä, että lyödään sinne nyt vaikka sikanautaa ja sitten lähdetään siitä alaspäin. Mutta sekin on... Se on ehkä helpompi sisäistää se ruokakippo teidän puolelta, mutta aidosti niin kuin ravitsemuksen ja ruokinnan puolelta sillä ei ole todellakaan yhtään mitään merkitystä. Te voitte käyttää just sitä lihaa, mitä te saatte, mitä te haluatte ostaa. Syyt siihen, että onko se sitten kaveri tai naamakirja tai joku muu, niin on itse asiassa kohtuullisen merkityksettömiä siis sille koiralle. Teille ne voi olla hyvinkin tärkeä asioita. Eikä taas kerran, siinäkään ei ole mitään pahaa. Mä arvostan ruokinnassa kahta asiaa lähes yli kaiken. Ensimmäinen on se vanha tuttu helppous. No oikeastaan nyt tulee jo kolme. Toinen on se, että se ruokinta ei saa ajaa omistaja konkurssiin. Eli ruokinta ei saa maksaa ihan tolkuttoman paljon. Mutta kolmas huomattavan tärkeä pointti on se, että ylipäätään on sinut sen ruokinnan kanssa. Luottaa siihen ruokintaan. Pystyy nukkumaan yössä hyvin.
tämä voi tuntua ehkä semmoiselta liioittelevalta suhtautumiselta, mutta ei se ole. Suurin osa teidän ihmisten murheista, no niin kauan kuin se koira ei tuhoa kämppää tai ei tappele kaikkien vastaantulijoiden kanssa, niin kuitenkin keskittyy siihen, että annanko mä oikeat ruokaa, toimiko koiran vatta, saako koira tästä kaiken. Mikä kertoo itse asiassa siitä määrätystä huolenpidosta ja siitä, että asioista piitataan, niitä mietitään, vaikkei se aina ihan tapahdukaan sillä tapaa tietoisella tasolla, että istutaan pöydälle ääreen ja sitten ruvetaan miettimään, että mitä ruokitaan. Se on semmoista teknokraattipuhaa. Mutta kuten sanottu, niin koira ei vaadi vaihtelevuutta siihen ruokaan, eikä koiralla ole mitään semmoisia ihmeellisiä vaatimuksia sen lihan alkulähteen mukaan. Eli jos te saatte proikkua helpolla, niin käyttäkää proikkua. Te voitte pysyä siinä proikussa koko sen koiran loppujen, eikä se muuta sitä asiaa mihinkään. Edelleenkin liha on liha on liha. Ei lihas ole sinänsä mitään erikoista. Se, että tämäkään ei ihan täysin pidä paikkaansa. Hiukan kannattaa vaihdella niitä. Ei nyt tietysti joka toinen päivä tai joka viikko. Itse asiassa tähän ei ole olemassa mitään aikamäärettä. Mutta määrätty vaihtelevuus auttaa koiraa sietämään ruokinnan muutoksia. Kun joskus voi käydäkin niin, että ette saakaan just sitä lihaa, mitä te olette aina ostanut. Te joudutte ostamaan jotain muuta. Ja jos koira on hiukan herkkä ja jos on menty pitkä pätkä muuttumattomalla ruoalla, niin sen jälkeen se koira voikin mennä tai ruveta reagoimaan siihen ruokinnan muutokseen, mikä suomeksi tarkoittaa sitä, että siinä menee pakki sekaisin. Ja sitten ruvetaan kyselemään, että auttaakohan tähän nyt sitten maitohappobakteerit tai jotain muuta. Se menee ohitte useimmiten, mikäli siinä ruoassa ei ole joku tolkuton ongelma. Tämähän asetelma on kuivamuonilla hyvin yleinen, mutta kyllä tätä tapahtuu lihoissakin. Koira on saanut jatkuvasti merkin X-ruokaa, sen jälkeen se siirretäänkin merkin Y-ruokaa, johonkin jauhettu hiukan erilaisia, ja sitten sen jälkeen on vähän aikaa vattasekaisin. Ei raakaruoka sinänsä poista tätä ongelmaa. Se, että aika useasti kuitenkin ruokintamuutokset on lihoissa helppoja, niin johtuu siitä, että jos me unohdetaan myyntiväitteet ja mainokset, niin taas kerran lihoissa ei ole suuremmin vaihtelua kuin liha on liha on liha. Eli se, että jos haluaa turvata tosiaan sen koiran vattan toimivuuden kesälomia varten, reissuja varten, niin poispäin, ja tosiaan saatavuusongelmien takia, niin vaihdelkaa aina välillä. Toki, jos te käytätte koiraa eräältä tapaa apukompostorina, biojäteasemana, eli te laitatte siihen päälle aina, mitä teiltä ihmisiltä jää ylitte. Jos te olette niin pahuksen hyviä taloudenpitäjiä, ettei teiltä jää koskaan ruokaa ylitte, niin ihan jumalattoman hieno. Meille se ei ole koskaan onnistunut. Meiltä jää aina jotain ylitte tai ruokaa syömättä. Niin koirillehan se menee. Mutta siinähän saadaan myös se määrätty vaihtelevuus mukaan, että se homma hoituu aika pitkään sillä. Lihoissa on suurimmat erot sen mukaan, että mitä sinne on jauhettu. Eli tämä on tämä vanha ongelma aina, kun naamakirjassa tai joku mun asiakkaista puhelinajoissa kysyy tai kertoo, että he syöttää broileriin. Niin se ei koskaan kerro mulle yhtään mitään muuta kuin se, että siinä on todennäköisesti siinä paketin etiketissä lukenut broileri. Eli lähteet on, ei niitä lihataloja, teurastamoja, mistä nämä raaka-aineet tulee, niin ei niitä montaa ole. Ei kennerehu esimerkiksi teurasta. Ne ostaa raaka-aineet, sen jälkeen ne tekee sekoitteet ja pakkaa ja niin poispäin itse. Sen mukaan, mitä sinne jauhetaan, voidaan puhua eräältä tapaa niiden raakatuotteiden reseptiikasta. Se vaihtelee talojen välillä. Ja se on se, mikä eräältä tapaa vaikuttaa siihen ruoan arviointiin. Tämä tulee useimmiten taas kerran vastaan ongelmaruokinnoissa, eli närästyksissä, löysyyksissä ja niin poispäin. Osassa ruokaa on enemmän jauhettu esimerkiksi pötsiä joukkoon, keuhkoon joukkoon, rustoja, nahkaa, niin poispäin. Eli semmoista eräältä tapaa heikompilaatuista tavaraa. Ja tämä on semmoinen vähän taas 50-60 juttu, eli ei voi voittaa. Periaatteessa hyvänlaatuinen liha on aina parempi asia kuin huonolaatuinen. Mutta tämä asia ei ole todellakaan ei yksinkertainen. Koiran suolisto tykkää siitä, että siellä kulkee myös sulamaton tavaraa. Me voidaan leikkiä, että tämä on semmoinen luonnollisuusjuttu siitä, niiltä ajoilta, kun meidänkin koirat ei ollut tullut vielä sinne luola eteen nuotiolle ja päättänyt ruveta kesyyntymään, vaan olivat enemmänkin susia. Ja niiden ruuassahan tulee mukana sulamaton tavaraa.
Eli puhutaan taas kerran siitä niin sanotusta eläinperäisestä kuidusta. Hyvinkin epätieteellinen termi, mutta ajaa ihan saman asian. Itse asiassa sitä on tutkittu isoilla kissaeläimillä. Noiden eläintarhojen käyttöön aika paljon. Joka tapauksessa sulamaton materiaali täyttää, huoltaa sitä suolistoa, hidastaa sen ruokamassan kulkuun. En mä tiedä, olette pistänyt siihen aikanaan huomioon tai pistänyt merkille sitä, mutta jossain vaiheessa oli semmoinen buumi. On sitten nyt jo varmaan 10 vuotta aikaa, jolloin mahdollisimman pienet ulostekasat oli hyvän ruokinnan merkki. Kaikki pyrki siihen, että tulisi semmoista kaninpapanaa, ettei tarvitsisi siivota. Ja silloin oltiin taas sitten hartiat takana ja rintaleviänä ja vatta sisällä ja todettiin, että mun ruokinta on kunnossa, ei tuu paskaa. Itse asiassa se ei mennyt noin. Siinä vaiheessa tehtiin ruokintavirhettä. Siinä vaiheessa oli tehty ja rakennettu, synnytetty ensimmäiset suolisto-ongelmien oireet. Jos te haluatte lähes täydellisen imeytyvyyden, niin älkää antako muuta kuin maitojauhetta, rasvaa pullosta ja keitettyä kananmunaa. Se on siinä. Eikä varmasti tule kakkaa ulos. Mutta vaikka se koira saa protskut energiaa niin poispäin, se voi hetken kuluttua ihan jumalattoman huonosti. Johtuen siitä, että siinä ei ole sulamaton tavaraa ihan riittävästi joukossa. Eli eräällä tapaa paperilla huonolaatuinen liha saattaa olla monta kertaa koiralla kuitenkin parempi. Mutta taas kerran terveellä koirilla. Närästävillähän monta kertaa nimenomaan se rustojen osuus, nahan osuus niin poispäin, niin saattaa olla se tekijä, mikä aiheuttaa niitä ongelmia. Mutta silloin me mennään taas kerran erikoisruokintojen puolelle. Siinä kun te rupeatte vaihtamaan lihoja, niin kuin tämä olisi automaatio. Mutta kun te mietitte niitä eri lihojen välillä, niin se oleellinen asia, mihin te kiinnitätte huomioon, on ensisijaisesti rasva. Rasva on se, millä koira kulkee. Ja siinä on olemassa pienet nyrkkisäännöt, edelleenkin ne tulee sieltä rasvan tarpeen puolelta. Mutta se kertoo myös hiukan siitä lihan laadusta omalla tapaa, hyödynnettävyydestä. Jos rasvaprosentti on 4, eli me puhutaan esimerkiksi rintaleikkeestä, broilerin kalkkuna niin poispäin, eli rasvattomassa linnunlihasta, niin se on ihan puhdasta laihdutusruokaa. Se on ihan se ja sama, että siinä on laskennallisesti korkeampi proteiinimäärä, mutta kun proteiine ei polteta kaloreiksi kuin määrätyissä poikkeustapauksissa, ja silloin ollaan aina ongelmissa, jos joudutaan proteiineja ja aminoja apettamaan kaloreiksi. Eli niitä käytetään yleensä jatkeena, tai se, että halutaan laihduttaa ruokaa, tai se, että jostain syystä, kuten esimerkiksi liikkuvilla koirilla palauttamiseen, halutaan yhtäkkiä semmoinen eräältä tapaa proteiinibuusti ilman, että tulee kaloreja lisää, koska ei haluta, että se koira lihoo. Varsinkin juoksevilla koirilla, nehän joutuu kantamaan omaa painoaan. Niin sieltä tulee nämä matalan prosentin, rasvaprosentin ruuat vastaan. Semmoinen keskitaso on 10-16% on suurin piirtein. Nämä ei ole mitenkään tarkkaraja siinä, prosentit antaa aina pari-kolme prosenttiyksikköä. Ne on niin sanottuja ylläpitolihoja. Ja ne on yleensä kohtuullisen hyvänlaatuista lihaa. Hiukan riippuen taas, mitä sinne on jauhettu. Siis kyllähän voidaan ottaa rasvainen osa nautaa tai possua, ja sitten sinne jauhetaan keuhkoon joukkoon. Niin silloin saadaan taas se rasvaprosentti tipahtamaan alaspäin. Ja ruoka näyttää ihan jumalattoman hyvälaatuiselta prosenttien suhteen. Jopa toi herran aika, proteiini, niin näyttää kohtuullisen korkealta. Proteiiniprosenttihan ei kerro sen proteiinisulavuutta. Se on niin sanottu raaka prosentti, kokonaisprosentti. Ja se, itse asiassa sitähän ei mitata, se lasketaan typen määrä, sitten tehdään kertolasku ja saadaan laskennallinen proteiinimäärä. Tämähän tulee vastaan tällä hetkellä kuivamuonissa, varsinkin silloin, kun sinne on hernettä lisätty joukko, mikä tuo typpeä, mutta ei proteiiniä samassa määrin. No joo, joka tapauksessa. Proikus tämä on selvärajaisempi juttu. Ja se johtuu taas kerran siitä, että kaikilla linnoilla rasvaa ihoalaisrasvaa pääsääntöisesti. Eli siinä vaiheessa, kun broilerin tai kalkkunan rasva nousee sinne lähes 20, niin siellä on huomattavan paljon nahkaa joukossa. Se ei ole silloin enää mitään rintaleikettä. Taas kerran, joskus se voi olla haluttu. Osalla koirista se rauhoittaa vattan toimintaa. Jos koira liikkuu paljon, kylmää pakkasta, tarvitaan hiukan boostia siihen ruokaan, niin silloin saattaa olla hetken aikaa ihan järkevää syöttää jotain korkean rasvan
roikkuu tai kalkkuna. Eli nämä ei ole niin yksi yhteen selviä, että voitaisiin sanoa, että nyt syöt tätä ja nyt syöt tota. Ihan yhtä vähän kuin ihmisillä. Ei meilläkään ole sellaista, no okei, laihdutusoppas ja muissa on, että sun täytyy syödä niin ja niin paljon raijuustoa, mutta nehän ampuu ylitte ihan yhtä paljon kuin täysin vastaavat väitteet koirapuolellakin. Eli hahmotelkaa hiukan sitä, että tarviiko se koira rasvaa lisää päälleen, eli läskiä, täytyykö se lihota hiukan, täytyykö se laihtua vai onko sen paino just nyt hyvä. Jos sen paino on just nyt hyvä, niin sitten otatte just saman, noin saman prosenttisen lihan kuin mitä teillä on ollut kuivamuona aikaisemmin. 50-50 ruokinnassa pätee ihan sama asia, lihan määrä on vaan vähempi. Mutta lihan määrähän on noin 2 kertaa. Siis tuommoitti silmämääräisesti painon mukaan mitattuna, tai deseinä, se ajaa ihan samaan kuitenkin. Niin lihan määrä on monta kertaa noin tupla siitä, mitä siinä kupissa on kuivamuonaa. Ja silloin edellytetään se, että se ruoan kokonaismassa, kokonaistilavuus on isompi kuin mitä se on pelkällä kuivamuonalla. Totta kai, koska taas kerran lihassa on vettä joukossa. Ja paino tosiaan säätelee. No okei, jos teillä on pakkanen ihan piukas, jotain vaikka 20% rasvalla olevaa possua, ja toteatte, että koira lähtee lihomaan, niin onhan se vähän vaikea, että siinä vaiheessa mennä ja heivata sitä pakastin tyhjäksi. No voihan sitä yrittää noissa naamaryhmissä muissa myydä, mutta ei sen kauhean järkevää ole. Silloin lähdetään vähentämään sitä ruoan määrää. Ja sitten katsotaan, että jos siellä pakastimen kulmassa on joku tila, että sinne voidaan ottaa esimerkiksi just sitä proikun rintaa mukaan, jolloin saadaan siihen rasvasen possun joukkoon. Rasvaa leikataan sille, että sitä jatketaan rasvattomalla proikulla. Ei se sen hankalampaa ole. Jos koira lähtee laihtumaan, niin se tehdään päinvastainen juttu. Mutta useimmiten laihtuvilla koirilla riittää se, että lisätään ruokamäärää. Eli annetaan vaan yksinkertaisesti enemmän ruokaa. Okei, se pakkanen tyhjenee hiukan nopeammin ja kiloja menee vähän enemmän, mutta ei silloin ole mitään sen suurempaa merkitystä. Niin kauan, kun ne syötävät ruokamäärät on jossain tolkkusis järkevissä kokoluokissa. Ja taas kerran, tähänkään ei ole olemassa mitään muistisääntöä. Mutta sanotaan nyt, että jos 30-kiloinen koira joutuu syömään 2 kiloa lihaa päivässä, että se pitää painossa, niin onhan se vähän paljon. Se on itse asiassa aika paljon. Eli se on semmoinen tilanne, missä voi käyttää sitä kuuluisaa maalaisjärkeä. Mutta ostakaa just sitä lihaa, mitä te haluatte. Te voitte tosiaan vaihtaa sitä lihaa, jos te haluatte kokeilla jotain muuta. Ei siinä ole yhtään mitään. Ei se koira edelleenkään ei tosiaankaan tarvitse sitä vaihtelevuutta. Taas kerran suluissa, paitsi että sille ehkä saadaan estetty nämä reagoinnit ruoan vaihtumisiin. Mutta jos teistä on kiva antaa välillä sikanautaa ja välillä kalkkunaa ja laitetaanpa hiukan vaikka lammasta tällä kertaa, niin mikään ei estä, te ette tee minkäännäköistä virhettä siinä. Se on ihan ok. Lihaton lihoja. Jos on ihan ensikertalaisena liikkeelle eikä oikein tiedä, että mitä tilaisi, vetää kennerehun sivut auki ja pitäisi ruveta siitä kohtuullisen pitkästä listasta valkkaamaan, että mitä mä nyt ostan täältä, niin silloin kannattaa lähteä proikun kanssa liikkeelle ihan sen takia, että se on monta kertaa turvallisin vaihtoehto. Suurin osa koirista on kuitenkin syönyt kuivamuonaa, missä on ollut broilerin joukossa. Eli jos sä tiedät, että sun koiras ei ole eräällä tapaa herkkä itse broilerille, niin lähde siitä liikkeelle. Ota sieltä se kympin laatikko jauhettua proikkua. Se on helppo annostella, se on kohtuullisen hyvää lihaa, se on semmoinen keskivertoruoka, mikä sopii sellaisena itse asiassa vähän, menee laihduttavilla, kun annetaan hiukan vähemmän, menee hiukan aktiivisemmilla koirilla, kun annetaan hiukan enemmän. Koirat tykkää siitä, sitä on helppo käsitellä. Siitä saadaan sopiva määrä hyvänlaatuista rasvaa, hyvänlaatuisia proteiineja ja niin poispäin. Kympilaatikon joutuu ostamaan, mutta niinhän se on. Kennerehun koko hinnoittelupolitiikka perustuu siihen, että ihmiset ostaa hiukan enemmän, eikä suinkaan lähde ostamaan jotain 100 gramman pikkupusseja. Et jos nyt haluaa lähteä ihan pikkumäärällä liikkeelle, niin sitten käydään ekaksi vaikka Lidlissä tai jossain marketissa, käydään ostamassa sieltä ihmislaatusta. Kokeillaan, mitä koiralle tapahtuu. Mut ottakaa tosiaan se laatikko jauhettua proikkuun. Sitten tarvitte sen kalsiumin.
tarvitte sen mukaan. Yksi helppo tapa on se, että otatte vaikka sitä broilerin kaularankaa. Ylipäätään rustot ja lintujen luut on hiukan ongelmallisia. Broikku varsinkin, mikä on 3-4 viikon ikäinen pikkutipu. Jos se olisi aito kana, no broikku on kana kylläkin, mutta se on jalostettu haara siitä, mikä kasvattaa massaa hirvittävän nopeasti. Mutta jos se olisi tuommoinen aito munimakana, niin sehän olisi sen ikäisenä semmoinen vielä kohtuullisen keltainen pikkutipu. Mutta koska se on broileri, niin siinä on 1,5 kiloa lihaa päällä ja se on semmoinen kohtuullisen iso fokeli. Silti sen kehittymisaika on ollut niin lyhyt, että sen luusto ei ole vielä kalkittunut, kerännyt kalsiumia itselleen tarpeeksi luutunut. Eli lintujen luut on monta kertaa kalsiumiltaan ehkä einen alhaalla. Mutta se broikun kaularanka on semmoinen helppo. Sitä on mukava annostella taas kerran, helppous mukana. Koirat tykkää siitä. Se on kohtuullisen turvallinen syödä, vaikka sitä antaisi vahingossa enemmänkin. Se, että paljonko sitä tarvitsisi laittaa kippoon, täysin mahdoton sanoa tässä yhteydessä, koska teidän jokaisten koirat on niin eri kokoisia. Et jos minun pitäisi nyt luetella broikun kaularangan gramma- tai senttimäärät alkaen 1,5 kilosta päätyen 85 kiloon, niin kyllähän tässä menisi aika paljon aikaakin. Mutta se on noin suurin piirtein viidesosa siitä ruoka-annoksen koosta. Mutta laskekaa se, kattokaa kalsium, laskekaa taas kerran se koiran painon mukaan 150-160 milligrammaa per painokilo tai kertaa painokilo ja te saatte siitä jonkun kalsiummäärän. Ja sitten annatte sitä kaularankaa noin suurin piirtein, että se varmasti täyttyy se määrä. Se mitä mä tuossa aikaisemmin luennolla höpisin 30 milligrammasta, niin oli ihan typerä ajatus, herra. Mä olin tehnyt aikaisemmin töitä yhden vatsaongelmaisen kanssa. Ja siinä oli menty sitä minimimäärää, mitä sille koiralle voidaan antaa. Ja totta ihmeessä sehän jäi meikäläisen päähän. Mä en saa syödä purkkaa ja kävellä samaan aikaan. Siitä ei vaan yksinkertaisesti tullut yhtään mitään. Anteeksi siitä töpistä. Mut mä oikasin sen sinne luentoteksteihin, dioihin. Ja kylmän rauhallisesti muuten leikkasin sitten sen höpinän siitä 30 millistä pois siitä taltioinnista. Mutta se on noin suurin piirtein viidesosa siitä ruokakipon määrästä, mitä te tarvitsette siihen broikun kaularankaan. Käyttäkää silmää ja järkeä. Diassa on hiukan hölmösti laitettu maksa tuohon kalkkiseokseen ja luumurskeen väliin. Ne pitäisi olla toistepäin. Eli periaatteessa kalkkiseos tai luumurske on korvaavia sille broilerin kaularangalle. Mutta taka-ajatus mulla oli lähinnä siinä, että osa haluaa antaa vähemmän tuota broikun kaularankaa, ollakseen aivan varmoja siitä, ettei se aiheuta ummetusta. Tai jos se aiheuttaa ummetusta, niin sitä lähdetään tipauttamaan. Eli silloin annetaan osa siitä kalsiumista niin kalkkina. Ja se kennerehun kalkkipurkki, on se sitten korallikalkki tai ruokintakalkki, niin se ei maksa paljon. Ja kun se ei mene piloille. Varsinkin se kalkki. Herran aika, se on miljoonia vuosia vanha, ei siinä ole viimeistä käyttöpäivää, vaikka se ehkä purkista löytyykin. Eli se ei mene vanhaksi, sitä kannattaa pitää aina kotona. Ihan sen takia, että sitten on ainakin antaa kalkkia aina, joka kerta. Mutta ne on sellaisia toisiaan tasapainottavia. Taas kerran antaa selvä määrä, että jos nyt antaakin vain puolet broikun kaularankaa, niin paljonko täytyy antaa sitten kalkkiin. Ihan mahdoton. Te ei sitä pysty sanoa, te joudutte valitettavasti laskemaan sen. Ja kuten on sanottu, niin ei raakaruokinta ole mikään automatiikka. Että mennään tosta vaan ja heitetään kylmän rauhallisesti. Suurin osa ei kykene keittämään kaurapuuroa, tai ainakaan minä en pysty keittämään kaurapuuroa ilman, että käyttää desimittaa, joutuu laskemaan sen, paljonko sinä laittaa vettä ja paljonko laittaa kauraryynejä. Ei leipomistakaan voi tehdä sen mukaan, että heittää vaan tosta ja näin ja noin, ihan mitä sattuu. Eli kyllähän tämä raakaruokinta on niin kuin ruokaa kotona tekisi eräällä tapaa. Eli kyllähän se joutuu hiukan laskemaan, mutta taas kerran niitä ei tarvitse laskea kuin kerran. Ja sitten sen jälkeen se on siinä. Maksa. Se maksan kulutus on niin vähäistä, että se on hiukan iso paketti, jopa se kennerehun pieni maksalaatikko. Maksalaatikko. Siis ei ruokamaksalaatikko, vaan laatikko, jossa on maksaa. Niin
se kestää teille pidemmän aikaa, mutta se on kuitenkin semmoinen pieni kuutio, ei se niin päättömästi siellä pakastimessa vie tilaa. Mutta jos tuntuu siltä, että se on vähän paljon, niin ostakaa kimppaa kaverin kanssa. Se on kohtuullisen mukavissa annospusseissa, millä saa niin kuin isomman satsin pienellekin koiralle tehty kertalaakista, kun se yhden pussin aukaisee. Mutta se on ihan fiksuhintainen valinta ja edelleenkin teidän koira tarvitsee maksaa. Jos se maksaa ei käy, niin sitten ruvetaan etsimään muita vaihtoehtoja, mutta ne on sitten, mä laitan tähän luennolle näkyviin se, että miten ADE-liuoksen laimennus tehdään. Mutta pyrkikää käyttää maksaa niin useasti kuin mahdollista. ADE-liuos ei anna edelleenkään kuin A-ta, D-tä ja E-tä. Ja käytännössä se on D-vitamiinin lähde, joka jättää aina A-vitamiinin vajaksi ja E-vitamiinin oikein pahuksen paljon vajaksi. Maksa sen sijaan saadaan edelleenkin rautaa, kromia, niin poispäin. B-vitamiinin hirvittävä kasa. Eli ADE-liuos on semmoinen kehnohko paikkaustapa käyttää silloin, kun maksaa ei ole vaihtoehto. Mutta jos koira on oikein pahan nirppanokka tai silloin ongelmia ruoansulatuksen kanssa maksaa käyttää, niin silloinhan vaihtoehtoja ei ole. Mutta silloin me ollaan taas kerran poikkeusruokinnoissa ja silloin se paras mahdollinen, se optimi, ei ole enää optimi, vaan joudutaan tekemään kompromisseja. Ei se niin vaarallista ole. Kyllä sen asian kanssa pystyy elämään, mutta tämä on vähän semmoinen suhtautumiskysymys. Jos voi tehdä asiat oikein, niin minkä takia niitä ei tekisi oikein, vaikka se on niin kauhean työlästä. Eli ottakaa se maksaa laatikko maksaa sieltä mukaan. Merileväpurkki, sama juttu kuin kalkin kanssa, se ei mene miksikään. Se on hyvä olla, paitsi jos te tiedätte, että koira on närästysherkkä, jättekää silloin se merilevä ostamatta. Mutta kaikki muut voi ostaa sen merilevän, jos pohtii sitä jodin imeytymistä siitä. Niin sitten otetaan se tosiaan, mitä varsinaisen luennon aikanakin oli. Niin sitten otetaan se mineraalisuola siihen osaksi kyytiin. Mennään vähän semmoiselle niin kuin 50-50 annoksella. Toi, että suolistolle otettaisiin kasvissoset tai porkkanarouhetta. Se on vähän semmoinen, taas kerran, se on arvostelukysymys, näkemys enemmän kuin aidosti hyödyllinen. Se hiukan huoltaa ton kaularangan suhteen. Se tuo sinne pehmeämpää kasvismassaa ja liukastuttaa sen suoliston kulkuun. Eli siinä eräällä tapaa nollataan se mahdollinen ummetusriski, mitä kaularangassa saattaa tulla. Se saattaa myös huolehtia hiukan sen suoliston bakteeriterveydestäkin. Se on semmoinen kaksipiippunen juttu. Mutta taas kerran, jos teillä on hiivaherkkä koira, niin silloin kannattaa miettiä kahteen kertaan noiden käyttöä. Se saattaa se hiiva villiintyä niiden sisältämässä sokerista. Mutta onkohan tämä nyt jo 50. kerta? Nämä asiat ihan pätee täysin terveille koirille taas kerran. Sairaiden koirien kohdalla puhutaan sairausruokinnoissa, missä asia on huomattava erilainen. Kasvissose ja porkkanarouhe ei korvaa pellavan siemen rouhetta esimerkiksi, eli se tämä aitoa kuitua. Nämä ei ime vettä hirvittävän paljon, niissä on vettä itsessä jo sisällä niin paljon. Eli jos tarvitaan kuitua lähinnäkin, siis kuivaa kuitua löysyyden estämiseen, niin silloin täytyy ottaa pellavan siemenrouhen mukaan, ja silloin kannattaa ainakin tuo kasvissose jättää pois, koska siinä on vettä niin pahuksesti. Eli ei lisätä sitä mahdollista löysyyttä tuomaan sinne vielä entistä enemmän vettä sen kasvissoseen kautta. Porkkanaraste toimii, tai rouhe toimii ihan samalla tapaa siinä silti. Mutta jos kysymyksessä on ummetus, niin silloin esimerkiksi lisäämällä enemmän kasvissosetta, niin saatetaan taistella sitä vastaan, koska se taas kerran tuo vettä sinne. Tai sitten voidaan tehdä semmoinen kimppakiva taas kerran. Eli laitetaan kasvissosetta hiukan porkkanaa sinne ja lisätään siihen sitten vielä pellavan siemenrouhekin turvotettuna mukaan. Siinä rupeaa olemaan jo semmoinen suolistonhoitopaketti, että se on ihme, jolla ei tavara kulje. Ja taas kerran, ihmiset pelkää niin hirvittävän paljon sitä ulosten määrää. Ulosten määrä kertoo sulamattoman tavaran määrästä. Ja jos sinne laitetaan kaularankaa, kasvissosetta ja porkkanarouhetta, niin ne on kaikki sulamattomia. Sen ostaa saman tien se ulosteen määrää. Mutta hei, eihän se ole kuin muovipussikysymys. No okei, mä välttämättä haluta käyttää muovia, mutta polttolaitoksella nykyään roskiksessa kaikki menee. Ei niitä mihinkään penkkaan kaatopaikalle haudata. Mutta se on vaan tosiaan siivous- ja siisteyskysymys, ei sen kummallisempi.
Näitä kaikkia ruokiahan voi vaihdella. Eli siinä vaiheessa, jos te lähdette vaikka tuon lainausmerkeissä perusproiskun kanssa liikkeelle, niin tehän voitte korvata siitä vaikka yhden päivän jauhelihan kanssa. Laittaa toisena päivänä hevosta joukkoon tai jotain pelkkää hevosta, kalkkuna, lohta. Se lohi on vähän kaksipiippunen juttu. Siinä on se jauhettu lohi, siinä on aika paljon rustoa joukossa, että ei rustoa kuin noita ruotoja. Eli ei ainakaan sinä päivänä anneta sit mitään muuta luupitosta. Ja tässä samassa syystä johtuen se ei toimi ainoana lihana. Siinä se on vähän kehno, mutta se menee ihan hyvin kalsiumin lähteenä. Eli sen kanssa voidaan korvata esimerkiksi ne kalkkunan kaulat tai selkärangat tai potkaluut tai mitä sitten haluukaan käyttää. Siihen se menee ihan mahtavasti. Sydämet on semmoinen, aika useasti sanotaan, että sydämet on semmoinen hyvä proteiini, lisäämisessä on vähän rasvaa. Mutta se riippuu taas kerran siitä, että paljonko niin sydämissä on rasvaa. Ne sydämet saattaa olla joskus aivan niin kuin kivipiiraki, niin saattaa olla kohtuullisen kiihran peitossa. Ei se silloin enää ole ihan puhdas laidutusruokaa. Mutta sydän on semmoinen ihan kohtuullisen hyvä proteiinipaketti. Esimerkiksi jatkaa sitä proikkua tai mitä sitten peruslihana käyttääkin, niin jatkaa sitä jonain päivänä sydämien kanssa. Ja voi tosiaan pitää ihan pelkään sydänpäivänkin. Tähän hommaan sopii aika pitkälle ihan kaikki muutkin tuotteet, mitä siellä Gennerehun listalta löytyy, niin kauan kuin on lihoja. Se, että haluaa pitää puuropäivän, ne on vähän semmoinen kaksipiippunen juttu, ei se mikään sen suurempi ongelma ole. Mutta se puuro ei korvaa lihaa, koska se ravintoarvot on täysin eri. Et silloin hiukan ruvetaan jo muuttamaan sitä ruokintaa, mutta toisaalta se menee semmoisena puolittaisena paastopäivänä eräällä tapaa. Jos pidetään vaikka tattaripäivä. Harvempi koiravaa ei välttämättä syö pelkkää puuroa, mutta kuten sanottu, niin puurot on enemmän puuroruokinnan perusta tai suolistosairaiden koirien tukiruokintaa kuin varsinaista lihapohjaiseen ruokintaan liittyvä juttu. Mut ei se, että jos te puuroja käytätte, niin ei se nyt mikään maailman synti luoja varjelle ole. Se on vaan yksi tapa ruokkia koiraa, mutta pitäkää huolen kuitenkin, että se koira saa siinä puuron mukaan lihaa sitten riittävästi. Koirallekin voi pitää pizza keskiviikon, tai torstain, tai perjantain. Ei silloin mitään väliä. Meillä on erikoispäivät aika useasti lauantai. Se johtuu vaan ihan meidän muusta normaalista elämänrutiineista. Eli meillä pidetään aika useasti joko proikkupäivä, tai sitten meillä käytetään maksalaatikko. Eli silloin tällöin mä ostankin broilerin koipereisiä. Esimerkiksi Gennerehut voi ottaa niitä kalkkunan koipereisiä, ne on varsinkin isommilla koirilla ihan jumalattoman hyviä. Silloin koira pääsee käyttämään hampaitaan, pääsee pureksimaan. Kun noiden jauhelihojen ongelma on se, että ne ei oikein anna vastusta hampaalle. Ne on vähän boona- ja pilttiruokaa. Se on niiden ongelma, mutta palaliha ei oikein tekniikkana ole hirvittävän hyvä vaihtoehto. Pizza keskiviikko, tai torstai, tai perjantai, tai lauantai. Meidän huushollissa on eräällä tapaa lauantai ihmisillä ja koirillakin. Eli se on yksi päivä viikossa, jolloin syödään jotain hiukan erilaista, hiukan jotain muuta. Toki, jos te harrastatte sitä, että se ruoka vaihtelee viikon jokaisena päivänä, niin silloinhan teillä on pizza keskiviikko ihan joka päivä. Mut. Meillä se tarkoittaa useimmiten maksalaatikkoa, eli ei laatikkoa, jossa on maksaa, vaan ihan maksalaatikkoa. Useimmiten tällä hetkellä nykyään ihan ruokakaupan maksalaatikkoa, koska meillä on pakastin täynnä. Aikaisemmin ostettiin Gennerehun maksalaatikkoa, ihan jumalattoman hyvä siihenkin. Tai sitten broilerin koipireisiin. Gennerehu myy ihan jumalattoman hyviä kalkkunan koipia, mitä voi käyttää tähän. Mutta okei, ne menee ehkä paremmin hiukan isommille koirille. Pienemmillä kannattaa esimerkiksi ostaa selkärankaa tai kaulaa tai jotain muuta. Mutta nuo koivet on, tai siipiä, mutta nuo koivet on siitä ihan ok. Että niissä on semmoinen sopiva määrä lihaa joukossa tai lihaa suhteessa siihen luuhun. Ei tarvitse huolehtia kalsiumista. No okei, sitä yhtenä päivänä viikossa tarvitse huolehtia muutenkaan. Mutta koirien hampaat saa vastusta ja ne pääsee
eräällä tapaa myös purkamaan stressiä, kun ne pääsee tekemään leuoillaan töitä. Kun se liharuokinnan ongelma on se, että kun se on myös se ruokaa, se on bonapiltti. Eli ei ne jauhetut pötköt anna minkäännäköistä vastusta, eikä ne oikein huolla niitä hampaitakaan. Niin tässä saadaan silloin lyöty sillä tapaa kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Palalihan tietysti kaikista paras olisi tämä puolikas sika. Se on vaan pikkasen hankalaa toteuttaa suuremmassa osassa kotitalouksia. Ainakin meillä se on vähän heikko. Otappa tästä tämmöinen herkkukinkku. Ja niitä sitten 6 kappaletta. Ja odotellaan, että ne jäystetään ja syödään. Koipireisien kanssa saadaan se homma pois. Jos te käytätte maksalaatikkopäivää, niin periaatteessa silloin teidän ei tarvitse antaa varsinaisesti maksaa ollenkaan. Mutta silloin ollaan siinä ongelmissa, että kannattaako silti antaa joka päivä vai annetaanko kerran viikossa. Mut jos tosiaan menette kerran viikossa maksalla, niin maksalaatikko on yksi vaihtoehto ihan pelkälle naudan maksalle tai proikun maksalle. Naudan mahaa voi käyttää, mutta mielellään ei ainoana. Siis koirat tykkää naudan mahasta. Ne tykkää sen mausta ihan älyttömästi. Ei siinä, ravintonahan se on täysin nolla. Se on sulamaton sidekudosta, joten taas kerran, jos koira närästää, niin ei anneta sille. Se ei saa siitä energiaa eikä yhtään mitään. Et sitä voi käyttää sellaisena, jos harrastaa paastopäiviä. Eli yksi päivä viikossa, jolloin koiralle ei anneta periaatteessa ruokaa. Niin silloin voi tietysti heittää jonkun proikun siiven ja sitten sen jälkeen siihen vähän naudanmahaa mukaan. Niin saa itselleen ja koiralle hyvän mielen, kun koira pääsee tekemään hiukan hampaillaan töitä ja saa eräällä tapaa hyvän maun suuhun. Mutta noi on enemmänkin noi naudanmahat ja muut menee sinne treat-puolelle, sinne palkkapuolelle, herkuttelupuolelle, mitä laitetaan sitten siihen normaali ruuan päälle, kun se, että ne olisi niinku varsinainen ruoka. Mutta hyödyntäkää noita kappaletavaroita eräällä tapaa. Niin hyödyntäkää niitä ainakin kerran yhtenä päivänä viikossa. Saatte tosiaan sen hammashuollon tehty siinä sitten samalla ja saadaan vähennetty hammaslääkärireissuun. Nimittäin rustoluitten syöminen ja tollanen niin on paljon tehokkaampaa hampaiden huoltoa kuin hammasharja, jos ihan totta puhutaan. Lisärasvat ja öljyt on vähän siis taas niitä, ei voi voittaa, tai 50-60, tai miten se nyt katsoo. Periaatteessa noiden rasvallisien kanssa on ne sitten lohiöljyä, lampaanrasvaa, lihasarasvaa, pellavaöljyä ja niin poispäin. Niitä voidaan käyttää rasvahappolisiina eräällä tapaa. Aidosti ne on enemmänkin rasvallisia. Eli nostetaan se ruoan rasvaprosentti. Siinä tulee mukana silloin ne rasvahapot. Nyt täytyy muistaa se, että rasvahappoja on rasvasta pieni osa. Eli pelkissä rasvahappovalmisteissa ei saada mitään muita niitä rasvan hyviä osia, kuin vaan pelkästään ne rasvahapot. Mutta aidosti ne on enemmältikin kalorillisia, energiabuusteja. Eli jos nyt yhtäkkiä, no mikä olisi semmoinen hyvä, tulee pakkane, ulkokoira tai muuten aktiivinen koira, ja halutaan hiukan enemmän tukevuutta siihen ruokaan, niin sehän onnistuu ihan jumalattoman hyvin se kennerehun lohiöljyn kanssa. Kannattaa muuten pitää se pytty pakkasessa. Palmun kavempaa käsitellä, eikä haise jääkaappi sitten lohelta. Mutta ne sopii siihen. Sama juttu lihansa rasva ja lampaanrasvan kanssa. Niitä käytetään aika useasti kuitenkin paikkaamaan sitä perusruokaa. Eli ostetaan rasvaton lihaa ja sitten laitetaan sinne lihansa rasvaa tai lampaanrasvaa joukkoon. Ja se on semmoinen vähän, mikä mulla on aiheuttanut semmoista henkistä närästystä. Minkä takia ei sitten osteta saman tien rasvasempaa lihaa, jolla voidaan noin rasvalisät jättää pois. Eli jos te joudutte säännönmukaisesti käyttämään rasvalisia ilman jotain pätevää syytä, niin vaihtakaa mieluummin ne peruslihat ja käyttäkää silloin noit rasvajuttuja enemmältikin sitten täydentämään sitä satunnaisesti, ei koko aika. Toki, tämä on vähän kaksipiippuinen juttu. Lopputulos on ihan sama. Se, että jos ostetaan broilerin rintaleikettä ja lyödään siihen lihansa rasvaa nyrkillinen joukkoon, niin onhan se paperilla se ruoka silloin antaa ihan sama proteiinit, ihan sama rasvamäärän kuin se, että käytettäisiin rasvaisempaa nautaa, possua tai rasvasta broikkua. Mutta se ruoka sulaa hiukan eri tapaa silloin, kun se on erillisenä komponentteina, ettei se ole se liha siellä eräällä tapaa pötkössä sisällä tai lihassa sisällä. Että tämä on vähän semmoinen omalta osaltaan näkemyskysymys. Ja sitten se, että on rasvaton liha ja rasvallisia siinä päällä,
niin se sotii hiukan taas sitä helppouskysymystä vastaan. Ja kuten sanottu, niin ihan siinä se teoreettisempi juttu, että minkä takia käyttää koiralle vajaata ruoka-ainetta, jota joudutaan täydentämään, kun voisi käyttää oikeatakin. Mutta kyllä rasvallisia käyttäessä ei siinä ole mitään vikaa. Meillä meni jossain vaiheessa, mä käytin sitä kaikille koirille pientä määrää tuota lohiöljyä. En mä tiedä oikein, minkä takia. Mulla vaan tuli semmoinen olo, että nyt saattaisi olla hyvä. Ylipäätään tämä intuitiivinen ruokkiminen on semmoinen, siis ihmispuolellahan se on mennyt, tai on aina ollut semmoinen kohtuullinen hype. Mut luottakaa semmoisiin omiin tuntemuksiin, että nyt tarttisi tehdä näin. Vaikka ette ihan aina pysty selittämään, että minkä takia joku asia tuntuu joltain. Tehkää se silti. Toki tässä saa olla hiukan sen verran jalat maassa, että jos uskoo huomattavan paljon, mä tämän nyt sanoisin nätisti, jos uskoo huomattavan paljon semmoisiin henkimaailman juttuihin, niin välttämättä se oma tunne ei ole realistinen. Mutta siinäkin monta kertaa on pienempi paha tehdä se asia kuin olla tekemättä niin kauan kuin ei kajota siihen perusruokaan. Että jos tulee sellainen fiilis, että kyllä tässä nyt täytyy leikata lihaa pois ja siihen on pakko laittaa nyt sitten mieluummin parsakaaliin joukkoon tilalle, niin kyllä se intuitiivinen suhtautuminen on silloin niin mettäs kuin olla ja voi. Mutta se on vähän toinen juttu. Taas kerran käyttäkää sitä kuuluisaa maalaisjärkeä tässäkin asiassa. Eläinrasvojen ja kasviöljyjen ero on jossain määrin niiden rasvahappokoostumuksessa. Itse asiassa se ero on pienempi kuin mitä ihmiset ajattelee. Eläimen rasva koostuu nimittäin niitä kasvien rasvoista. Ei se eläin sillä tapaa tyhjästä niitä omia rasvahappojaan tee. Eli suurin piirtein samasta asiasta on kysymys. Mutta ne käyttäytyy energiantuotannossa hiukan eri tapaa. Eli eläinrasva varastoituu helpommin läskiksi. Kasviöljyä taas käytetään helpommin energiantuottoon just sillä hetkellä. Johtuu niiden rasvaketjujen ja rasvahappoketjujen pituuksista. Ne käyttäytyy aineenvaihdunnassa hiukan eri tapaa. Eli jos haluaa mennä varmalla, niin ostaa rasvasta lihaa tai niin rasvasta lihaa kuitenkin, että se koira ei laihdu, jatkaa sitä lohiöljyllä tai sitten jollain omega-3 lisällä ja sitten sen jälkeen lorauttaa vaikka sitä pellavaöljyä sinne joukkoon. Niin sitten ruvetaan olemaan sellaisessa kohtuullisen kattavassa kompossa. Ei ainakaan pitäisi olla mitään valittamista sen jälkeen sen skaalan suhteen, mitä kaikkea annetaan. Kennerehu toimittaa näitä kaikkia. Kennerehussa on kaksi musta, niin kuin te tiedätte, kaksi poikkeusta muihin toimijoihin nähden. Eli jos te ette nyt asu siellä jossain Pyhtään suunnalla, niin teidän on paha kävellä kaupan oven sisälle ja ostaa kennerehun kamaa. Teidän täytyy muistaa tilata ne päivää tai kaksi päivää ennen, riippuen reitistä. Ja jos te unohdatte tilata, niin sitten sen jälkeen te toivotte, että siellä autossa on myymätön tavaraa mukana, onhan niillä aina jonkun verran. Mut mielellään varatkaa ne. Ja sitten vielä enemmän mielellään muistakaa käydä hakemassa ne sieltä autosta. Kyllähän ne joku ostaa. Paitsi jos on tietysti ketjun viimeinen ja on se kylmä auto, mutta silti. Jos te ette käy hakemassa, niin sitten ette saa sitä lihaa. Mut älkää tehkö sitä, että varatte lihaa. Tilatte sinne 27 laatikkoa, jos mä nyt kuitenkin haluan. Ja sitten päätätte 5 minuuttia ennen kuin pitäisi lähteä itse liikkeelle, että en mä halukaan, mä käytänkin jotain muuta. Älkää nyt juman kautta semmoista ehkä. Mutta tosiaan muistakaa tilata ja muistakaa mennä hakemaan. www.kennerehu.fi, kyllä sen kaikki tunnette ja muistatte. Käyttäkää hyödyksenne. Tilatkaa kerran hiukan enemmän, niin sitten ei tarvitse juosta. Hiukan enemmän tarkoittaa sitä, että teillä tarvitsisi olla pieni tolkku siihen, että mitä teidän koira syö viikon tai kahden viikon aikana. Riippuen vähän missä päin Suomea, että ajatteet kujuisesti auto tulee sitten pysähdyspaikalle. Tietysti Helsingissä on paljon helpompaa, se piipahtaa siellä monta kertaa. Mut ostakaa mielellään hiukan enemmän kuin mitä te tarvitsette. Jos te loppuu liha kesken, niin sitten sen jälkeen te joudutte metsästämään paikkaavaa lihaa jostain ja sekin on pikkasen tylsää. Mutta käyttäkää mielikuvitusta sen ruokinnan suhteen.
olkaa rohkea niiden lihojen käytössä, mutta jos te haluatte syöttää yhtä lihaa, niin ei se aiheuta teille minkäännäköisiä paineita mielikuvituksen puutteesta. Silloin te haluatte vaan tehdä asiat helposti. Tämä mielikuvitus lähinnä tuli siihen, että niiden kennerehun valikoiman eri tuotteiden kanssa pystytään rakentamaan monta, siis aivan tuhottoman monta erilaista ruokintaa erilaisiin tarkoituksiin. Edelleenkin tässä luennossa me ollaan menty läpi ihan älyttömästi perusruokintaa. Erikoisruokinnat on kaikki jätetty välistä, koska ne on aivan oma taiteenalas. Mutta mä pystyn rakentamaan minkä tahansa erikoisruokinnan kennerehun tuotteella. Ja jos jollekin tulee sitten tämä kuuluisa haimatulehdus, mikä tällä hetkellä näyttäisi ehkä olevan lisääntymän, niin muistakaa se, että kennerehu on niitä toimijoja, keneltä saa useimmiten jäistä haimaa, sianhaimaa, possuhaimaa, mikä saattaa auttaa siinä ruoansulatusongelmissa. Eli valikoimaa löytyy, hyödyntäkää se. Mutta hei, tämä oli kiva reissu mulle. Tämä oli kiva aihe keskustella. Onko yllätys? Mä tykkään koirien ruokinnasta, mä tykkään puhua siitä. Kiitos paljon. Moi.